Pau! Siellä käy ritarit kuumana. Panu, mitä me tehdään? Nyt ollaan Witcherin tunnelmissa ja nimenomaan siinä kaikkein parhaimman Witcher-pelin parissa vielä. Eli ei varmaan siis kolmonen sut tuntien, vaan kakkonen. Joo, mä tykkään tästä huomattavasti paljon enemmän kuin... Oh, mulla oli miekka valmiina. Ota se takas. Noin. Tää on tää peli hienouksia, että sun pitää venkslaa ton miekan kanssa vähän enemmän. Pelasin muun muassa tutoriaalia heti turpaa, koska mä unohdin ottaa mun miekan esille. No niin, se on hyvin tyypillistä Witcher-meininkiä. Ja tietysti sun pitää olla varovainen, koska jos mä oikein muistan, niin tää oli ihan älyttömän vaikea niin kuin peli jo alussa ja helpottuu nimenomaan loppua kohde. Kun sä vähän joo, että se, kun se, toki sä totuttaudut siihen pelaamiseen, mutta samalla kun sä saa... Tämähän on vähän semmoinen peli, että sä saat vähän tosi perustavanlaatuisia kykyjä kehityksen kautta, että sulla ei ole kaikki semmoisia tosi perustaitojakaan välttämättä heti hanskassa, että äärimmäisen tommoinen hämmentävä pelitapaus, ei välttämättä niin hiottu kokonaisuus kuin mitä ehkä Witcher 3 loppujen lopuksi oli, mutta tavallaan se on myös osa sen viehätystä. Joo, kyllähän tämä, ja siis kyllä tämä niinku, silloin kun tämä ilmestyi, niin olihan tämä niinku, myös todella niinku aikaansa kävijä kyllä, vaikka tässä onkin ne omat kummallisuutensa. Mä pelasin tämä itse esimerkiksi niinku Dragon Age 1 ja 2 perään aikoinaan, ja niin kuin ihan huomattavia niin kuin harppauksia ja niin kuin rakenteellisia hienouksia, kyllä niihinkin verrattuna, niin tässä oli aika paljonkin. Siis se, mikä mua kiehtoo tässä ehkä eniten, on se, että siinä missä Witcher 3 meni semmoiseen avoimen maailman menoon, niin tämä on tosi tiivisrakenteinen, mutta se käyttää sitä aika tehokkaasti hyödykseen. Joo. Että on, siellä on sivutehtäviä tai muuta, mutta se on myös, kun se on, alueet on tosi spesifisiä ja ne pystyy kiinnittämään huomiota enemmän yksityiskohtia ja tämmöisiä. Mm. Se on tosi siistiä mulle silloin aikoinaan ainakin. No joo, ja siis mun mielestä tämä, mä oon puhunut tästä varmaan ties kuinka monessa niin kuin mediassa ja formaatissa, mutta avoimen maailma, niin kuin, vaikka se on hienoa, että se pääsee vapaudessa, niin sit puuttuu se semmoinen tietty persoonallisuus ja niin kuin läheisyys sen maailman kanssa, koska siinä on vaan niin paljon sitä lääniä. Tässä ne niin kuin jää paikat jopa mieleen ja niistä niinku tulee vähän henkilökohtaisempiakin ehkä sitä myötä. Näin, ja ylipäätänsä tämä muutenkin musta tuntuu vähän silleen henkilökohtaisemmalta. Keskeinen syy, miksi mä dikkaan tästä tosi paljon, onkaan mä tekemässä ihan oikein? Näyttää nyt vähän heikolta. Ilmeisesti tuli turpaa. Pitäisi ehkä seurata, mitä tapahtuu. Mutta keskeinen asia, mistä mä... Oho, siellä tuli ihan Game Over Screen. Kato, ei edelleenkään tässä vuosikymmenen pelisuosikit-sarjassa ole tarkoituksena pelata hyvin, vaan höpötellä ja fiilistellä. Kuten se meidän edellinen Castlevania-video osoitti. Minkä tää heittää, kun tää sanot Lord Last Save? Oh no. Ehkä me ruvetaan katsoa lisää välivideoita. Siinä vaiheessa me ehkä otetaan tää video uusiksi, mutta ei suinkaan. Ei, täällä mennään vielä. Uudestaan no, näin. Niin. Mitä mä olin sanomassa? Mä olin itse asiassa puhumassa juuri, mitä tässä nyt tehdään, eli taistelusta. Eli mulle isoin ehkä pettymys, mitä Witcher lopulta oli tämä, just että se meni liikaa sen Batman-toiminnan puoleen. Että se tuntui just enemmän siltä, että okei, tässä on nyt iso ryhmä vihollisia ja muita, ja sä vähän reagoit niihin, ja se just, että okei, nyt tässä on tämä hetki, missä sä puolustaudut, ja muutenkin se tuntui olevan tosi kiinni kaikkiin vihollisiin ja muuta, ja se oli semmoinen tosi jäykkä, tietyllä väärältä, että jokinhan tämäkin on, mutta tämä on mun mielestä paikoin tuo enemmän mieleen jopa vähän Dark Souls sitä tällaista, se on just sen verran vapaamuotoinen, että susta tuntuu, että sä oot nimenomaan siinä ohjaksissa ja sen kautta sitten toki se ei ole ihan yhtä tarkka kuin joku Dark Souls ja muuta, mutta se ei välttämättä haittaa, koska se kokonaisuus muuten mun mielestä on vaan semmoinen hauska vapaahko. Ja siinä on kuitenkin sitten se, että se mitä sä sanoit, että on tosi haastava peli alussa. Ja kun sä opettelet semmoisen tosi spesifisen varovaisuuden, mikä ainakin mua alkaa kiehtoa loppupäästä. Kuten tossakin esimerkiksi nähtiin, että miten nopeasti Geralt kuoli siinä. Se ei johtunut vaan pelkästään siitä, että mä tein asiat päin honkia se peli, vaan päätti todeta, että joo, että heivataan se pois tästä. Vaan se on se, että sä oot oikeasti aika heikko. Joo, että tässä niinku oikeasti on se niinku kehittyminen ja niinku sun varusteiden ja kaikki toi niinku aseisiin panostaminen niinku näkyy ja, siis ja tuntuu ja niinku oikeasti, että sä oot niinku kehittyvä noituri. Ja ylipäätänsä se, että sun pitää kiinnittää huomiota siihen, että okei, tää tunnet kaksi vihollista vastaan, että mun pitää nyt oikeasti katsoa sitä, että näin molemmat moukaroivat mua saman tien maihin, vaan että vähän ottaa asemaa siinä, lähestyy asioita eri tavalla. Ja sitten totta kai, varsinkin jos sä pelaat vähänkään korkeammilla vaikeustasoilla, niin keskeinen ominaisuus on tämä, mikä mun mielestä jäi ehkä snadisti enemmän paitsi, on toki se on kolmasessa varmaan vaikeustasojen kanssa, mutta nämä kaikki nämä potioneiden juon, nämä taikajuomat sun muut, jota sun oikeasti, että kun sä lähdet tekemään vaikka jotain tehtävää ennen taistelua, sun pitää oikeasti miettiä toki, että mitä mä tarvitsen tässä ja... Mitähän mun piti nyt tehdä tässä? Niin. Mitä siellä lukee? Defeat the Ballistas Defender and prepare the launch bolt.
Niin pitääkö sun kiertää sieltä alhaalta tai jostain? Pääsemme sinne alas. Mä en muista yhtä itsekään tätä alkuun. Pääsemme sinne alas, okei, mennään sinne sitten. Ellei sä kuole sitten, no niin hyvä, ei ollut liian iso pudotus. Ja se mikä niinku tässä niinku itse ainakin kiehto suuresti, no totta kai tää oli mun ensi kosketus niinku Witcherin maailmaan ja mutta oli myös niinku niitä ensimmäisiä niinku länsimaalaisia roolipelejä, mitä itse tuli niinku pelattua Dragon Agein jälkeen, niin just se, miten myös niinku tässä niinku toi maailma tuodaan esiin ja miten ne sun valinnat oikeasti vaikuttaa niinku tässä niinku huomattavasti konkreettisemmin kuin monissa muissa peleissä. Että se on siinä... Sehän on myös se tiiviyden etu, että sä voit oikeasti vähän raskaammin lähteä eroamaan näistä. Isohan juttu on, että just että kenen kanssa sä lyöttäydyt yhteen. Että tässä on varsinkin paljon se ensimmäinen iso alue, siellä on näitä skojatelleja, ja se miten sä vuorovaikutat niiden kanssa vaikuttaa vähän sen juonen suuntaan just, ja millaisia suhteita sulla on. Ja keskeinen juttuhan on myös se, että sen muista, mitä mä tein aikoina, että tässä pelissä ei ole välttämättä varsinaista loppupomoa, eli et sä itse päätä, että sulla on joo, sellainen. Kyllä. Ja mä vähän sen kautta päätin, no tää muuten loppuu ehkä vähän tälleen, niin ehkä mä nyt vaan tapaan tämän jätkän. Spoilers, mä vaan lähdin juomaan sen kanssa viskiä, vai okay. mitä. Tai sitten vaan totesin, että ei jaksa. siinä mielessä se on hieno, ja sitten just se, että tässä on se keski, tässä on niinku, muistaakseni 3 chapteria, ja se keskimmäinen on täysin eri riippuen siitä, mitä sä niinku teet valinnan. Joo, jotain tällaista. Että et se on ihan eri paikassa, eri niinku liittoutuma ja sitten se kolmas niinku vähän niinku sums it up. Et tässä on niinku siinä mielessä niinku uudelleen pelun arvoakin, niinku, että mä oon itse pelannut tämän kerran, niin tekisi mieli tavallaan pelata tämä toistamiseen. Sehän tässä kuitenkin on, että kun sen kanssa tiivisrakenteena muuten, tämä ei ole myöskään kuitenkaan ihan niin valtava kuin Witcher 3, että tämä veti jossain 20 tuntia. Ehkä jotain semmoista. En mäkään sitten on sen verran pitkä tuvi. Kyllä mä sanoisin, että enemmän. Kyllä tämä aika iso oli muistaakseni. Siis se on just se, että sä et käy hirveän monessa paikkaa, mutta vaan jos sä teet väli- tai näitä sivutehtäviä tai muutenkin, sä niin pääset kuluttamaan aikaa sen parissa, että ei siinä mitään. Se ei välttämättä vaan tunnu niin isolta ehkä. Se on ehkä se keskeinen. Mutta silti just sitten se, että se vaikutus sit näkyy enemmän siinä, koska sä oot enemmän siellä syvässä päässä. Joo. Kyllä mä muistin, että mulla meni vähän päälle niin 40 tuntia tässä. Mä teenkin ihan kaiken, niin kuin mitä mulla ainakin tuli vastaan niin luonnollisesti, mutta se tässä niin kuin on, kun se on tiiviimpi, niin kuin oot sanonut, niin tässä myös ne niin kuin tehtävät tulee niin kuin huomattavasti luonnollisemmin vastaan kaikki sivupuuhastelut kuin ehkä siellä avoimessa maailmassa, missä pitää vähän niin kuin etsimällä etsiä, vaikka ne niin kuin kartalla. Niin se on vähän kanssa semmoista checklistien tekemistä, no. Että sen Witcher 3 sen ne pelasti se, että ne oli niin helkkarin hyvin kirjoitettuja. Et Witcher 3 mä annan paljon kehuja siitä, että se pilasi osittain mulle pelien sivutehtävät, koska ne oli ennen kaikkea semmoisia, että mua ei kiinnostanut, mitä mä sain niistä palkinnoiksi. Mä vaan halusin nähdä, mitä niistä tapahtui. Mikä pitäisi olla se ultimaattinen pointti periaatteessa kaikessa, mitä pelit tekee. Että palkinnot on semmoinen sivuseikka. Kyllä. Mä ajattelin, että tämä on nyt on ihan varmuuden vuoksi helpoimmalla vaikeustasolla, minkä takia Geralt ei nyt ihan niin hirveästi jota vaihtoehtoa. Voi myös olla, että tutoriaalipuoli auttaa vielä tässä. Joo. Mistä tuli itse asiassa mieleen, että tämähän me tosiaan pelataan boksilla tätä, mutta tämähän julkaistiin vähän kahdessa osassa. Että alun perin se oli just kans PC-peli. Ja tää vähän kuvastaa myös vähän se kehittää CD-projektiin tämmöistä tietynlaista kehittymistä. Et vähän niin kuin ekan pelin kanssa aikoinaan kävi, niin se tuli jostain se eka versio. Napu. Tätä mä en muistanut, että on tämmöistä kehitystä. Päästään kohta siihenkin. Julkaistiin se eka versio. Siis se pohjahan oli siellä, keräsi kehuja aika paljon. Just silloin dumattiin paljon enemmän kuin vaikeustasoa ja muuta. Kontrollit ei välttämättä ollut kauhean ominaisemmat, varsinkin kun sä mietit, että eka peli oli vielä vähän semmonen. Vähän ei ihan näin niin kuin sä et suoraan hakkaa nappeja ja Geralt lyö siitä, vaan se on semmoinen vähän erikoisempi mekaniikka siinä, että tähän vei tätä toiminnallisempaan suuntaan. Ja sitten ne julkaisi tämän Enhanced Edition, mikä sitten lopulta tuli myös boksille, mikä sitten just lisäsi myös pelin tutoriaalin. Ja yep. Ylipäätänsä vähän sujuvoitti tätä ja paransi kontrolleja ja muuta ja pelattavuutta ja sitä rataa. Ja joo, itse tosiaan pelasi nimenomaan boksilla kanssa tämän silloin, kun tämä ilmestyi, että PC ei silloinkaan jaksanut pyörittää niin kuin näitä tuoreimpia pelejä. Sä mä kyllä muistan, että tämä olisi ehkä ollut semiraskaskin silloin aikoinaan. Kyllä mä muistaakseni oli, että puhuttiin siitä ainakin. Vaikka onkin pienehkö, niin tämä on kuitenkin se. Tämä oli just, että
sehän mitä eka peli oli, niin sehän tehtiin tällä vanhalla, mitä BioWarekin käyttää aikoinaan klassikko roolipeleissä ja muussa. Neverwinter Nightsin toi moottoriko siinä nyt oli. Taisi olla nyt, että ja kun taas tää on nyt enemmän tätä CD-projektin omaa teknologiaa, mikä jos taas korostaa sitä, että ne on alkanut päästä. Että tosiaan, eka Witcher ei ollut kauhean valtava peli, että siis se oli enemmän semmoinen kulttiteos, joka nyt vaan muistetaan, pääsi ihmisten mieliin tosi hyvin. Ja sitten tässä ne ryhtyi selvästi kunnianhimoisemmiksi, vielä kun mun pitää säkättää. Ryhtyi kunnianhimoisemmiksi just tälleen, että ne lähti vähän siitä perinteisemmästä roolipelimäisyydestä ottamaan etäisyyttä, teki sitten tämmöisen toiminnallisemman ja kerronnallisemman kokonaisuuden, ja mikä lopulta sitten johti siihen, mitä Witcher 3 oli, ja mitä ehkä joku Cyberpunkkikin sitten myöhemmin on. Niin, sepä. Onko siinä kummempaa? Me saatiin toikin räjäytettyä. Pitääkö mun kiivetä tonne takas? Jostain sieltä varmaan pitää lähteä kapuamaan kyllä. Että täällä on jotain portaita. Laitan nyt miakka sinne, kun mä voin. Sitten mulla on totta kai hopeamiekkakin tiettyjä hirviöitä varten, niin kuin Witcherille kuuluu. Niin kuin kuuluukin. Kyllä mä niin kuin kaipaan tätä aikaa, niin kuin, että pelit oli vähän suoraviivaisempia. Niin ja sen kuitenkin mun silleen tämän omaksi eduksi. Mm, sepä. Se on hallitumpi kokonaisuus ja niin poispäin. Et toki tietysti, niin kuin itse sanoit just tuossa aiemmin, että Witcher 3 pilasi kaikkien sivutehtävät, me voin allekirjoittaa tämän sillä, että kun Dragon Age Inquisition tuli siihen samoihin aikoihin kuin Witcher 3 tuli, niin ei siinä kyllä hirveästi tehnyt mieli niitä sivutehtäviä tehdä, kun tässä oli tehty niin paljon paremmin. Siis kolmosessa. Sehän se, että tämä oli oivallinen pohja kolmoselle ja just ehdottomasti tästä näkee vähän just, että miten se CD Projekt lähti kasvamaan, miten ne vielä vähän kompuroi, mutta miten ne on nyt oikeasti syystä muuttunut muun muassa, mitä ne sanoo, että se on nykyään Euroopan toiseksi arvokkain peliyhtiö. Mm. Ja aika lailla syystä, toki niillä on ne toiminnot ja muuta, mutta on se kyllä aika mielenkiintoista bisnestä lähtenyt vähän tämän pelienkin kautta. Että mielenkiintoinen tarina jo pelkästään sen kautta melkein kannattaa kokea Witcher 2 tänäkin päivänä. Vähän kömpelöä ja muuta, vaatii totuttelua, mutta sitä paremmin se jää mieleenkin. Joo, mä sanoin, että kyllä maailmasta löytyy paljon kömpelömpiäkin pelejä, niin kuin tuoreemmastakin tarjonnasta. Että kyllä mun mielestä tämä, niin kuin, mitä tätä katsoo, niin tämä itse asiassa graafisestikin yllättävän hyvin kestänyt aikaa. Niin kuin, että tosi niin kuin, hyvän näköinen. Toki te nyt pelataan Boxi Oneilla tätä. Oliko tässä jotain vähän niin kuin smoothin parannuksia? Ehkä jotain pientä, mutta onhan tämä pääasiallinen tyyli kuitenkin hyvin samaa, mitä se oli sun aikoinaan. Kyllä. Ei, siinä varmaan kummempaa. Ei siinä. Fiilistellään lisää, jos on jonkun toisen tapauksen parissa. Jeps, näin tehdään. Ei vielä tiedetä itsekään, mikä se on. Ei harmaa paljastustakaan.